Juhana Stalalta moi. Tänään meillä on mielenkiintoinen päivä. Me ollaan vierailemassa täällä Tuusulassa ja käydään Tero Karjalaisen kotona katsomassa, miltä keittiöalan ammattilaisen oma keittiö näyttää. Täällä ollaan upeassa puukeittiössä, jossa on taitavasti yhdistetty eri tasomateriaaleja. Stalan seitsikko terästaso voi yhdistellä tyylikkäästi myös muihin tasomateriaaleihin. Tässä meillä on tuotu teräs yhdessä Tekton tasomateriaalin kanssa. Lisäksi tason voi integroida lieden. Stala terästasojen uusi ominaisuus on 20 mm tasovahvuus. Keittiössä on myös muita hienoja toiminnallisuuksia. Dektonia on tason lisäksi hyödynnetty myös välitiloissa.